Tervehdys taas ja tervetuloa kanavalle Peten Atmos-levyt. Tänään kerron uudesta Atmos-miksauksesta, jota ei ole myynnissä. Olen kertonut useasti tällä kanavalla, että valtaosa Atmos-miksatusta musiikista ei tule koskaan myyntiin fyysisinä levyinä. Helkkarin ikävä asia, maailma vain on mennyt tämmöiseksi, on olemassa suoratoisto. Atmos-musiikin suoratoisto ei ole kultakorvien harrastus. Sieltä tulee vähemmän bittejä ulos kuin mitä siellä sisälle on levyyhtiö tai Atmos-miksaaja lähettäessään ne sinne Applelle lähettänyt. Ikävä homma, mutta parempi Atmos-miksaus suoratoistossa kun ei Atmos-miksausta laisinkaan. Tällä viikolla ilmestyi Apple Musiciin saksalaisen Scorpionsin ensimmäinen albumi Lonesome Crow. Atmos miksattuna. Itselläni on vinyylistä amerikkalainen radiokopio, valkoetikettinen radiokopio. Euroopassa ja Saksassa otettu painos tästä tulee yhtiöltä nimeltä Brain. Sen arvo on semmoinen 200-300 euroa ensi painoksen hinta. Muistaakseni kaikista viimeisin Scorpionsin studiolevy löytyy myös Apple Musicista Atmos-miksattuna. Mutta esimerkiksi heidän 60-vuotis juhlakonsertti Saksassa, muistaakseni Düsseldorfissa, samana päivänä kun Ossi ja Black Sabbath jättivät jäähyväiset, kuvattu keikka, sitä ei Atmos-miksattuna ole saatavilla. Tämä on ensimmäinen klassisen aikakauden, vanhan ajan Atmos-miksattu Scorpions-levy. Sen miksaaja on herra, joka miksasi muutama vuosi sitten Peter Gabrielin uusimman levyn ja on varmasti saanut siitä onnistuneesta miksauksesta paljon keikkoja Atmos-miksauksen maailmaan. Mennään suoraan tämän herran miksaukseen tästä levystä. Ihan lyhyesti haluan sanoa, ei ole kummoinen, ei ole mielikuvituksellinen, ei ole rohkea. Takana on joskus vähän kuoroja, vähän rumpuja, mutta pääsääntöisesti ollaan siellä edessä. Voisin ajatella, että tämä miksaus on tehty harjoitteluna Peter Gabrielin työtä silmällä pitäen. Mutta en voi tietää tätä, missä järjestyksessä hän on näitä miksannut. Samalla hän on tehnyt levystä myös uuden stereomiksauksen. Ja se stereomiksaus on julkaistu tämmöisessä laatikossa, jossa on vanha miksaus ja stereomiksaus. Mutta Atmos-miksausta ei ole julkaistu. Joku voisi sanoa näin, että sehän on hieno juttu, koska sinne Apple Musiciin tai Amazoniin tai Tidaliin voi aina laittaa uuden version siitä, jos haluaa parannella. Ottaa ensiksi niin kuin vähän palautetta, mitä siitä miksauksesta sanotaan, ja sitten parannella sitä ja päivittää se sinne suoratoistoon. Se on helppoa ja ymmärrettävästi näin varmasti myös tehdään. Mutta olisihan sen voinut tehdä kerralla hyväksi. Nyt on semmoinen tunne, että minä jatkan tämän levyn parissa. Scorpionsin ensimmäinen levy on musiikillisesti aivan erilaista kuin sitä seuranneet Scorpions-levyt. Myös miehistö vaihtui. Isoin muutos, merkittävin muutos oli se, että soolokitaristi Michael Schenker jätti bändin. Heillä oli vuonna 1973 yhteinen keikka tai itse asiassa pieni kiertue englantilaisen UFO-nimisen bändin kanssa. UFOn silloinen kitaristi, myöhemmin Whitesnakeissa suosituksi tullut Bernie Marsden, joidenkin kiukutteluiden johdosta ei hypännyt lauttaan matkalla Saksaan,
vaan tuli sinne vasta 2-3 päivää myöhemmin ja huomasi, että Herra Jumala, tämän saksalaisen lämpäribändin 16-vuotias kitaristi on tuurannut mua. Ja kun sitten vähän myöhemmin Bernie Marsden todellakin lopetti bändissä soittamisen kokonaan, bändi soitti Saksaan ja sanoi, että me halutaan Michael Schenker meidän bändiin. Ja hän todellakin oli siinä 5 myrskyisää vuotta lähes englannin kielen taidottomana. Ja kaveri sai myös kasvonsa levyjen kansiin. Hän oli se juttu UFOn 70-luvun lopun menestyksessä. 80-luvulla mies tässä tapauksessa esikoislevyllään, jonka tuotti Deep Purple ja Rainbow-yhtyeen Roger Glover, lähti soolouralle. Ja aina joskus silloin tällöin 80-luvulla ja senkin jälkeen hän on isoveljensä Rudolf Schenkerin ja Klaus Mainen kanssa tehnyt sitten myös Scorpions-keikkoja. Mutta hän ei ole niin kuin Scorpionsiin kunnolla koskaan palannut muuta kuin UFOn jälkeen hetkeksi aikaa. Mutta se on oma tarina. Nyt ollaan Scorpionsin esikoislevyssä, jonka Atmos-miksaus on pettymys. En voi suositella, mutta jos haluat käyttää 40 minuuttia toteaksesi tämän saman asian kuin minkä minä olen jo kertonut, ja jos et totea, vaan löydät siitä jotain valtavaa niin kuin uutta, mitä mä en ole huomannut, niin kirjoita ihmeessä. Saa peukuttaa myös. Moi moi!